Hikoilla oli, tiedätkö sä ne uimapatjat? Joo. Niin. Annunpatja pääsi siellä merellä. Fiu siellä. Niin se pääsi karkuun. No, ei sinne mitään. Leenapatja jäi vielä. No sitten kun oltiin tullut rannalta, Leena jätti sinne isolle terassille sinne ylös sen parveke, iso parveke. Siellä. Sitten me lähdettiin käymään kaupassa, jos me mentiin käymään ja tullaan takaisin. Niin sanoin, että kattokaa hei. Kenenkähän patja tuolla leijailee tuolla taivaalla. Leena on patja lähtenyt sieltä. Terve! Kelle sä puhut? Sinulle. Mulle. Mulla on kamera päällä. Pistä nää tonne jääkaappiin, ettei nää pahe. Tuoppas tuota nyt sitä.